Arvoisat kuulijat, hyvät kollegat, ystävät luonnon ja elinvoimaisen Itä-Suomen puolesta. On suuri ilo avata tämänvuotiset Itä-Suomen ympäristöpäivät. Tilaisuus, jossa kohtaavat asiantuntijuus, intohimo ja yhteinen tahtotila rakentaa kestävämpää tulevaisuutta. Tämän vuoden teema, Itä-Suomen elinvoima kumpuaa luonnonvoimista, on paitsi ajankohtainen, myös syvästi totta. Itä-Suomi on ainutlaatuinen. Sen sydän sykkii metsissä, soilla, järvissä ja puhtaassa ilmassa. Täällä luonnonvoimat eivät ole vain maisemaa. Ne ovat elinkeinoja, kulttuuria, identiteettiä ja ennen kaikkea mahdollisuus. Mahdollisuus rakentaa alueen tulevaisuus kestävälle pohjalle, jossa luonto ei ole resurssi, vaan kumppani. Elintärkeä kumppani paikallisille ihmisille ja arvokas kumppani myös Itä-Suomessa vieraileville. Tämä mahdollisuus on tehty todeksi jo monessa paikassa. Esimerkiksi nousuesteiden poistot ja virtavesikunnostukset tukevat kalakantoja sekä alueiden elinvoimaa ja houkuttelevuutta. Itä-Suomessa jo toteutuneissa hankkeista Hiittolan joki on erinomainen esimerkki kohteesta, jossa julkisella ja yksityisellä rahoituksella on voitu yhteistyössä ennallistaa kokonainen jokialue esteettömäksi. Se on mahdollistanut valtakunnan mittakaavassa ainutlaatuisella tavalla jokivesistön ennallistamisen ja antanut näin erinomaiset edellytykset luontomatkailun ja virkistyskäytön kehittämiselle. Myös Palokinkoskien ennallistamisella voidaan palauttaa elinvoimaa kalakannoille. Palokinkoskien vapauttaminen on hallitukselle tärkeä hanke. Se on sekä merkittävä luontoteko että investointi itäisen Suomen elinvoimaan. Siksi on valtavan hienoa, että aihe on tänään näkyvästi esillä. Toinen esimerkki löytyy Koitajoen valuma-alueelta, jossa on tehty pitkäjänteistä työtä vesienhoidon ja soiden ennallistamisen eteen. Tätä työtä on tarpeen jatkaa, sillä näillä toimilla ei ainoastaan paranneta veden laatua ja hillitä ilmastonmuutosta, vaan myös tuetaan alueen luontomatkailua ja tutkimusta. Suomessa valmistellaan parhaillaan kansallista ennallistamissuunnitelmaa, jossa määritellään, miten Suomi vastaa EU:n ennallistamisasetuksen velvoitteisiin. Itä-Suomella on tässä keskeinen rooli. On laajoja soita, metsiä ja virtavesiä. Näiden ennallistaminen voi tuoda mukanaan sekä ekologista että taloudellista hyötyä alueelle ja myös lisätä alueen virkistyskäyttöä muun muassa parantuneiden riista- ja kalakantojen sekä puhtaampien järvivesien myötä. Uusia ratkaisuja ja toimintatapoja on tarpeen kehittää yhdessä eri toimijoiden kesken. Näin tehdään mittavassa EU-rahoitteisessa Biodiversity Life-hankkeessa. Se kokoaa yhteen laajan ja monipuolisen joukon sitoutuneita toimijoita, joilla on yhdessä mahdollisuus löytää vaikuttavimmat ja kustannustehokkaimmat keinot luontokaudon pysäyttämiseen Suomessa. Hallitus on aktiivisesti tarttunut luonnonarvomarkkinoiden kehittämiseen. Tarvitsemme monipuolisempia rahoitusmahdollisuuksia sekä luonnontilaa parantavia toimia. Me elämme ajassa, jossa ilmastonmuutos, luontokato ja globaalit kriisit haastavat meitä uudistumaan. Mutta juuri täällä, Itä-Suomessa, meillä on kaikki edellytykset näyttää suuntaa. Täällä on osaamista, tahtoa ja luonnonvoimia. Ympäristöpolitiikka ei ole enää vain suojelua, se on kasvua, työtä ja hyvinvointia. Se on investointi tulevaisuuteen, jossa elinvoima ei synny luonnon kustannuksella, vaan sen kanssa rinnakkain. Toivotan teille kaikille antoisaa, inspiroivaa ja vaikuttavaa ympäristöpäivää. Kiitos.